kuka sä oot? Mä oon Toni Savolainen. Toni, montako vuotta sä oot? 34. Kuka on Emilia? Emilia on mun tyttö, mun nuorin tyttö. Monta lasta sulla on? Kolme. Kolme? Yes. Onks niistä kaikista taas? On joo, kaikista on kyllä. Jemina, Emilia ja Amalia. Amalia. Minkä ikä siinä on? 10 ja 8 ja 5. Kerro jotta itsestäsi, mitä sä teet? No mä oon päivätyöltäni moottoripyörän mekaanikko. Okei. Ja sit sen lisäksi musiikki. Musiikki on sun harrastus? No mä soitin toistakymmentä vuotta rumpuja bändissä. Ja sit kun mä täytin 24, niin mä sain synttärilahjaksi kitaran. Niin siitä se sitten, siitä lähti sit kitara ja lauluhommat. Mitä sulle merkkaisi, jos sä pääsisit jatkoon tänään? No siis sehän merkitsee ihan älyttömän paljon. Siis se, että pääsis eteenpäin viemään niin omaa musiikkiuraa niin sanotusti. Ja... Kyllä mä haluaisin, että mä pystyisin musiikilla elättää itteni ja satsaa musiikkiin sen kaiken ilman, että mun tarvitsisi tavallaan keskittyä niin kuin muunlaisiin töihin. Sä huolat pyöriä ja näköjään soitat kitaraa. Yes. Laulat. Kyllä. Mä oon persoonana, niin ehkä näin niin kuin siviilissä, niin ehkä vähän semmonen saatan olla hiljainen ja vetäytyvä, mutta sitten taas musiikin parissa niin tavallaan niin kuin aukeaa homma ja musiikin kautta pystyy tuomaan niin kuin tunteita esille. Mä teen tavallaan semmosia coverikeikkoja, eli aika laaja skaala, mutta niin kuin poppirockia, hiphoppia. Tehdään keikkoja ihan tasaiseen tahtiin häissä ja erilaisissa tapahtumissa firman juhlissa. No kenen noista tuomareista sä haluat tehdä vaikutuksen sun esitykseen? No tietysti jokaiseen, mutta erityisesti. No ehkä Miklu. Joo. Miksi Miklu? No ehkä se biisi, millä mä lähden sinne, niin on ehkä sellainen, mikä mä voisin kuvitella, että jos joku siitä dikkaa, niin se on Miklu. Mitä sä meinaat laulaa? Mä ajattelin laulaa JVG:n Hehkuu. Okei. Näet sä Saaran ilmeen? En. Mä ajattelin laulaa JVG:n Hehkuu. Okei. Hiekun lankaan lampussa hehkuu. Kaikki kuittaa, kun haippi huippaa. Mut joskus viimeinen valo sammuu. Koita muistaa, tää ei oo ikuista. Ai missä päin, vieläkin samas dörssä sen mä huomannut, et missä jäit. Ai mistä mä näin, et kenen pettää sipuli ja ketä tää on sinnikäin. Ei oo palut, future hukattu. Tulee luvattu, ei heti mieleen kaikki kuvattuu. Ennen kuutta herään, se on uutta erää. Mut huutaaks jengi perään, kun se perjantai ei tuuka enää. Mitä sipu kiinni, ovet menee. Kai se menettelee, ei se hylkää, vaikka se välillä koettelee. Liikaa renkiä, jos tämä en pidä. Mut kyl mä selvin täältä himaa, vaikka ilman kenkiä. Yhdessä kuljetaan punaisen auringon laskuun. Ja jengi kyselee perään. Ja kun lanka lampussa hehkuu, kaikki kuittaa, kun haipi huippaa. Joo, joskus viimeinen valo sammuu. Koita muistaa, tää ei oo ikuista. Joo, vain sun lampus hehkuu vaan. Kaikki kuittaa, kun haipi huippaa. Molemmat tunnetaan, kuinka rinnassa hehtuu, eikä oo pimeää enää. Joo, molemmat tunnetaan, jotain rinnassa hehtuu, eikä oo pimeää enää. Joo. Jotenkin sä oot niin varma. Jotenkin sä vaan oot siinä, nautit, katot meitä, soitat. Ihan niin kuin sä olisit vaan siis syntynyt tekemään. Sä jotenkin vaikutat hirveän symppikseltä ja näytät hyvältä ja tosi hieno ääni. Mä vaan voisin hehkuttaa. Ja sä oot varma ja lahjakas. Kiitos. Joo. Vaikka hyppäsit Brunilan biisiin, niin tolleen lauletaan räppiä, hyvät naiset ja herrat. Jatko. Joo. Kiitos. Kyllä, jatko. Kyllä. Kyllä. Tää oli helppoa. Tää on jatkossa. Ole hyvä. Saanko sulla heittää läpi? Totta kai. Totta kai. Mitä? Hei, hyvä. Yes.
Mut hei, me nähdään jatkossa. Yes. Huikeeta. Ihan loistavaa.